Tossa on Miika ja meidän tramposkuutti, joka on kämänen. Joka on tommonen hieno, jos pitää vain välillä säätää. Ja Miika katsoo tätä kurkkia tuolta Singon kolosta ja nyt säädät sitä vähän korkeammalle. No niin, siinä on hyvä. Ja sit kerros sun mädi. Niin ja sitten tässä on Miikan dissi. Complete. Tää on väärinpäin. Ei ihme. Dissi, district. Ja missä on kräkkidekissä. Aika epic crack. Et kyllä nää dissidekit ihan kestäviä on, mutta ei ne tarpeeksi kestä. Ja sit mä tilasin sunnuntai mädin, niin se tulee varmaan huomenna. Ja toi on mun vanha skuutti, mä tein siitä jo valmiiksi tramppaskuutin. Mä tilasin Pro Skater, se on tuolta Anniskasta, just hyvä peissi. No se on just hyvä, sieltä saa tarroikin. Finger! Inward! Muuten se toi inwardi, minkä Miika läntäs, oli se toinen inwardi. No mä lähdän kyllä tänkin. Se koittaa ländää tänkin. No. Epic Pilot. Ja viimeinen invardi. Final Inward. Siitä tulee Miiko kehki. No way. Anna tauko. Niin mä oon Miika ja Miika veti äsken nyt Miika kukaan ja nyt mä heitän teille jotain esimerkit. No hander. Oho, se ei ole tarvitse. Nyt kokeillaan tukliin. Miika, tuu tänne, mulla on asia. Ja nyt jatkuu. Miika ländäs siellä oikeaiskuutilla tuolta metrin koulutusta läpi tuplat ne. Siis meni vähän jalkakipeästi se ländässä. Sen takia se sitten nyt kauheasti tuplia. Selkäpääksi ländäs. Sitten tuknaa häntä silleen korkeen. Bri. Sit bri. Bri. Nyt tulee free. Oh, fei. Mä kokeilen ländää free silleen. Ja vaihto. Mitä free? Miikan vuoro. Barspin. Vippi. Inward. Toi on siis mun vanha bugi. JD bugi. Oikeesti ihan kämmäinen bugi.
Tcha. Jotain tapahtuu, Miika. Miika vetää jotain yllättävää. Hyvä, minäkään en itse asiassa tiedä. Se oli fail invert, mutta melkein. Oliko se sun yllättävä temppu? Ei, nyt tulee. Nyt tulee yllättävä temppu. Se on joku voltti. Invert päälle. Tässä oli meidän trampaskuuttaus. Nyt mä heitän teille vielä jotain tällaista pikku sessarisettiä. Hei Miiko. Miiko, ja mä heitän bäkkäriin. Näin! Ja sit vielä bäkki kolmas. Lähten. Toi on Miika ja se hyppii volttein. Oh, it's the catch down. Tässä on tämänkertaiset ramppavideot ja skuuttaukset ja tälleen, niin moro!